Jokainen salihan on niin kuin arvosoitin, siihen täytyy kasvaa, sitä täytyy opetella ja jokaisessa on omat semmoiset niin hienovireisyydet, omat vahvuudet, omat heikkoudet ja oma semmoinen, voiko sanoa aakkosto, mitkä sitä sanotaan, semmoinen niin oma vocabulary. Ja tota, musiikkitalo ei ole poikkeus, sikäli muista, että se on myös oman, omanlaisensa, sillä on oma persoonallisuus. Tämä on hyvin niin kuin erotteleva, ja, ja tästä löytyy semmoista ihanaa selkeyttä. Mielestäni tietenkin, tämä sali sopii suomalaiseen mentaliteettiin, kun on helsinkiläinen ja tavallaan on kasvanut opiskelijana ja ammattilaisena tähän tilaan, niin tässä tavallaan niin kuin väistämättä syntyy semmoinen, että tämä on meidän olohuone. Ja tämä on myös meidän paikka, missä me saadaan harjoittaa ammattia. Tämä on semmoinen paikka, missä me tavataan kollegoita ja ystäviä. Että tavallaan paitsi että tämä on konserttisali, missä me kuullaan, elämyksellisiä konsertteja, niin tavallaan tämä on myös niin, kuin niin vahvana osa elämää. Ja siitä tulee semmoinen aika henkilökohtainen myös paikka, että tiedät aina kun sä tulet tänne, sä tapaat jonkun tutun tai jonkun, jonka sä tiedät. Että tavallaan aina tänne tuleminen on semmoinen, kun tulisi kotiin omaan olohuoneeseen ja tuntee jokaisen nurkan, nurkan täällä. Että se on vähän tämmöinen, niin mä katson tätä aika tämmöisellä tässä on moni, moni tunteita liittyy tähän rakennukseen, se on minulle itselle enemmän kuin vain rakennus tai joku työpaikka. Tähän liittyy paljon muistoja. Mä toivon, että musiikkitalo on ja tulee olemaan olohuone, tavallaan, missä jaetaan ja kerrotaan tarinoita monilla eri tasoilla. Et, et opiskelijoina, kuulijoina, työkavereina ja mitä tahansa muutaman muista nyt mainita, mutta tämä on tämmöinen tarinoiden jakamispaikka, joka voi tapahtua musiikin kautta tai rakkaudesta musiikkiin tai vaan pelkästään ohi ja ehkä joku tapahtuma saa jäämään ehkä kuuntelemaan siitä konsertinkin. Mutta tämä on mun mielestä ennen kaikkea just olohuone, missä jaetaan tarinoita ja kuunnellaan tarinoita.